No niin, alkoi tässä vapaa-päivät, niin sen kunniaksi mä testaan tämmöistä kebab-lihaa, jossa mulla on riisiä, jota on jäänyt vähän yli, ja sitten laitoin noita suolakurkkuja siihen. Tämmöinen kuin mureja ja nopea kebab-atrialta. Sitten oli tämä kebab-kastike. Niin mäpä testaan tätä nyt, että saanko suurin piirtein osumaan tuohon lautaselle sen. Noin, tuli vähän reilunlaisesti sitä, mutta onpahan ainakin makuoni. Testataanpas tätä. Tää onkin aika hyvä makuun. Tuo suolakurkku jotenkin kuuluu kebabiin. Tää onkin hyvä. Ja toi kastikekin on kyllä maukas. Joo, jotenkin ei niinku ilman tätä suolakurkkua, niin se ei ole niinku sitten kebabia, jos suolakurkkua ei ole tässä annoksessa. Tää onkin oikein hyvä. Mä voisin testata joskus ihan kastiketta jonkun toisenkin lihan kanssa, että tää antaa tosi hyvän maun. Kyllä. Joo, pitääpäs tästä jatkaa sitten syöntiin.